Annetaan aplodit. Mä oon todella ylpeä itsestäni tällä hetkellä. 9 päivän putki, hyvät naiset ja herrat. Joka päivä Resident Evilia. Me tarvitaan vaan yksi ja viimeinen. Rosein osa. Joka löytyy Heisenbergiltä. Mutta ennen kuin me tuonne mennään, niin Heisenberg sanoi, että mene hautausmaalle ensin. Miksi? Alkaako mä nyt niinku kyllästyttää sen pelit vai... Hei. Rose is waiting for you. Onko näin? Mikä hemmetin pässi? Niitä kaksi. Oh no. Miksi te katsotte mua noin uhkaavasti? Miksi te kävelette Mikä homma? Mä en ala leikkimään näiden kanssa. Jos sä halusit juosta vaan mun ohi, huono valinta. Todella huono valinta. Mä saan niistä lihaa, joista niin Duke pystyy rakentelemaan jonkinnäköisiä fine dining-annoksia, mutta... The show must go on. Näin on, streakin on jatkuttava. 9 päivää. 9 päivää enemmän kuin 8, joten let's go. Aivan tämä ovi. Mä jo unohdin kokonaan tämä. Tän oven saa auki tällä avaimella, mikä me justi saatiin rakenneltua. Ja nyt se on auki. Good luck. Ja mikä se nyt ovi oli täällä? Shit, mä oon tyhmä. Mä luulin, että Heisenberg oli täällä suunnassa, mutta mä en kattonut yhtään tarkemmin tätä. Ei, mun on pakko mennä tonne. Oikeesti mun on pakko mennä tonne. Moreaus Hidden Weapon. Sorry Heisenberg, oota vuoras. Mä muistelin, että sieltä niinku alttarilta pääsi seuraavaan oveen. Tuolla uudella avaimella, mutta se suunta olikin tuolla. Sen takia mä ajattelin, että käydään nyt nopeasti alttarilla ensin ja jatketaan sitten matkaa, mutta... Mä menen takas. En mä voi jättää mitään niinku salaisia, piilotettuja aseita. Koska tää saatiin kränkillä auki, tämä ovi. Niin se ase löytyy aivan varmasti täältä. Aha! Oikee vasen oikee, mennään tätä kautta. Täällä on ainakin laatikko. Tuolla on joku... Onko siellä vuohi tai mikä? Wow. Ei! Nyt kuulkaa. Snipu sensei ottaa taskusta vähän järeempää ja... Se on quickscope ohi. Shit. Siiheni. Katolle vaan. Pystykö mä nasalta tosta? Joo. Tuu tänne. Quickscope! Miks mä... Anteeks pelleilyni. Mä lupaan, mä enää yritä ikinä quickscopea. Quickscope! Yeah! Eli mitä täällä oli? Onks täällä joku... Ei ollut vuohi, vaan se pallo. Ah. Big bucks. Meitä odottaa kuule iso tukku seteleitä, kun me täältä päästään pois. Ja mitä meillä on täällä? Aha. Ai siellä vai? Quickscope! Holy shit. Okei, se oli vaan toi. Ai iso keli! Oh, back up. Otappa takapakkia. Jessus. Ja täällä on... Snipu-ammaa, mutta missä se salainen ase on? Se ei oo täällä. Pitää mennä eteenpäin vielä. Wow. Ei. Ei hevosia. Se oli varoitus. Wow. Nyt multa loppu ammaa, ei se mitään. Kyllä sä siihenkin kuolet. Ei hätä. Ammot.
Täällä on kans jotain leitä. Kurkataanko ikkunasta ensin? Alo! Ehkä mä kierrän. Se nyt vartioi sitä asetta. I'm sneaky sneaky! I'm Indiana Jones, bitch! Aha. Noi, räjähtihän se. Ja mikä se salainen ase on? Mother Miranda gave me a mountain. Now I can do lots and lots of Kado experiments. This is my secret special laboratory. Ei, siinä oli toinen sivu vielä. I did 3 Kado experiments today. But they all went pop and made a mess. Niinku itse moreau tossa boss fightissa. I put in the Kado. And then I tried putting wolf blood from a needle into the spine. The person wriggled a lot and then killed my assistant. I could not hold it down, so I put it in the cage. Now I have to feed it. Eli se susi on syntynyt siis... Joo. Syntynyt ihme kokeellisten testien ansiosta. Magnumi! Magnumi! Yeah! Tää on jämäkkä ase, eikö ookin? Hyvä, että mulla tota tilaa on ihan älyttömästi, mä tykkään siitä, mutta shortcutti laitetaan... Laitetaan se vaikka tohon. Siihen ei hirveästi tota ammoa oo, niin... Tää saa toimia sniperin tilalle. Ja tämä me tultiin hakemaan. Joo. Wait. Kyllä se magnumi siihen tekee. Uskokaa tai äläkää. Kaksi luotia. What? Holy macaroni! Noni, isolla krystalleilla ulos täältä. Viedäpä Dukelle vähän tuliaisia. Mä oon ajatellut aina Dukea, kun mä täältä lähden. Mä tuon aina jonkun oman pienen matkamuisto mukanani. Ja sikaria. Ja kuulepas, lisää tuliaisia. 20 tonnia. En tyydy vähempään. Toi on combinable, mutta mä en oikein siihen löytänyt vielä mitään, mutta pidetään se vielä mukana. As always, a trustworthy fair. Kattokaa miten rikas mä oon. Haulikko on ammo. Tänne kiitos. Selection. Snipun ammo. Pari pommia. First aid. Pistooli ammo. Mä katsotaas nyt tää magnumi. Herranjestas, poverit. Mitä 48 tonnia? What? Ehkä mä mieluummin laitan tähän haulikkoon potkua lisää. Reload speed. Power. Tää on hyvä. Thank you for your patronage. Hätätä turpa kiinni! Nyt mä lähden. Heisenberg! Ite haiset. Nyt on sun vuoro. The show must go on. Yeah. Mä oon tullut pilaamaan sun show. Sinä ja sun sairaat pelit. Mä tuun päihittää ne pelit. Good luck. Kiva, että se toivottaa kuitenkin onnea meille. Okei. Okay. Ole kuollut. Hyvä. Oh no. Missä te ootte? Mä kuulen teet yläpuolella. Ennen kuin mennään tosta yli. Katsotaan, kiertää täältä. Aha! Yrttiä. Mitä ihmettä täällä on? Siis... Mä oon kyllä ehkä vähän aliarvioinut Heisenbergi. Kyllä mä kehtaan sen myöntää, että mä oon ehkä pikkusen aliarvioinut. Wow! Wow, hei, wait. Paikka. Se katkaa noi linnut. Paikka. Hyvä. Eikö se vielä kuollut? Ei se kuollut vielä. Hemmettin on nopeita. Aa, sä oot siellä ylhäällä. What up?
Kukkulan kuningas mukamas siellä. Katotaan, miten sulle käy. Niin, polvistu ja kumarra. Sä oot elossa siinä, etkö ookin. Piti vaan varmistaa. Nää kyllä... Te ootte vähän jopa kissamaisia, kun te istutte kuin veistokset. Ei paljon näitä on täällä. Hyvää yötä! Hyvää yötä! Noni. Tehdään pikkusen ammoa tässä väli. Tää on varmaan ihan hyvä paikka tehdä. Katotaas. Tehdään haulikkoa. Ja tehdään vielä lisää haulikkoa. Ja tehdään vaikka yksi first aid. Niin nyt. Tiedättekö, mä haluun kaivaa sen mun sniperin nyt tässä vaiheessa. Minä ammun ensin! Miten nämä kaverit osaa käyttää jousipyssyä? Wow! Mä yritin dotkettaa tota nuolta itse tässä tälle heilumalla. Kaikkea sitä. Kaikkea sitä. Missähän se Heisenberg sitten itse on? Se niinku usuttaa kaikki kätyrit niinku ensin kimppuun, totta kai. Niinku hyvän johtajan kuuluu tehdä. Täällä on räjähtävä tynnyri, mä en tiedä mitä varten. Maamiinoja. Tää ei välttämättä lupaa hyvää. Jostain kuuluu tommoista kohinaa, mutta... Mitäköhän se meinaa? Hei! Headshot! Headshot, motherfucker! Boom! Wow! Wow! Kuka ton ampu? Sinä! Se tippuu hienosti. Etsi mä tykkää sniputtaa tässäkin pelissä. Käy vaan hakea mitä ne on dropannut. Niillä on varmaan jotain hyvyyksiä, eikö ookin? Pakko olla. Mä katsoin, että nappaapa sitä kakkosnelosen olalle ja lähde huitomaan. Tuosta. Noi. Vähän hyvyyksiä. Ai et. Kyllä tää on nättiä sniputtaa. On. Kiikari kun kiikari. Kivääri kun kivääri. Niin naps. Otetaan päitä. Ne on ilmasta. Ne on ihan ilmasta. Täällä tulee lisää niitä lykansseja. Joo, ammoa. Oi, että on muuten paljon. Juhu! Who went to? Nee. How do I get this door open? Siihen kysymykseen mulla on Ethan sulle vastaus. Tapa kaikki. Tapa kaikki. Ihan sama liikkuuko ne vai ei. Tapa kaikki. Tän pelin luonne on niin brutaali. Tapa vaan kaikki. Hello. Onko täällä yläkerran jätkiä paikalla? Mä oon tulossa syöksemään teidät kaikki niin alemmalle tasolle. Mitähän näillä? Kaksi vipua, joista molemmat pitää saada varmaan. Shut up! Helvetti. Irti! Puja! Missä niitä on vielä? Tuolla alhaalla. Ei oo kauaa. Alas! Mulla on hyvät kämpit täällä. Tulkaa vaan! Tulkaa vaan! Onko se kaikki nyt kuollut? Onko? Ei, kyllä täällä jossain on joku vielä. Sieltä tulee! Niinku et voi olla hiljaa. Oho. Kato! Running Man! Hieno tanssiliike! Nyt ne tulee tänne ylös.
Itse tää on nättiä. Tänne vaan. Hello. Down you go. Hello. Ei, miksi mulla on näin hauskaa tän pelipalin parissa? Peekaboo! Mä oon väsynyt tähän. Mä oon väsynyt Heisenberg näihin sun peleihin. On ne kuollu nyt kaikki. Let's go. Haetaan aarteet. Kerätään palkinnot. Otetaan se palkka pois tästä. Nyt sitä tavaraa sinne lompakkoon. Come on. Gimme. Noniin. Just näin. Täällä on lisää vielä. Alright. Ja siitä vielä. Kato. Tässä paukutellaan ehkä henkseleitä, mutta on siihen syytäkin. Eli tänne toiselle puolelle. Tuolta löytyy se toinen vipu. Avataan sekin. Mä en tiedä, mikä ihme radio tuolla kohisee. Mutta ainakin me nyt päästään tosta ovesta eteenpäin. Ovet aukenee Ethanille. Meinasin missata jotain. Mennään se alas. Näin ja let's go! Siinä kestää hetki. Minä turvaan selustaa tällä hetkellä. Omaa selustaa. Miten mä sen voin tehdä? Mulla on silmät selässäkin. Näin. Noniin! Se ei ole radio. Nää on nuo linnut, mitkä huutaa ja kohisee. Stronghold. Heisenberg! I'm here! Pommia. Ammoa. Oh yes. Mun täytyy muuten tehdä ammoja tässä. Mä oon saanut niin hyvin kaikkia ruosteisia osia sun muita, niin katotaas nyt. Meidän inventory, se näyttää erittäin hyvältä. Järjestelmällisyyttä ei ole lainkaan, mutta ei tarvi ollakaan. Haulikkoon lisää ammoa. Tehdään myös handgunin lisää ammoa. Enempää ei saada. Noni. Ja sit. Ylöspäin. Joo, nää on kierreportaita. Hetkinen, mikä... Mä haluun mennä eka tonne ihan ylös. Paitsi... God damn it, Ethan. Ne jalat! Niin kuin Lady Dimitrescun kanssakin pudottiin varmaan joku parikymmentä metriä. Semmoinen kuin 4 kerrosta pudottiin alaspäin ja Ethan selvisi siitä, mutta tämmönen pieni notko, niin tää on mahdotonta hypätä. Se käden kiinnittäminen paikalle on pienempi juttu kuin hypätä. Hetkinen. Mikäs tää tämmönen mesta on? This must be their den. Jep. Tää on niiden pesä. Niiden beissi. Oh no, me tullaan muuten tappamaan paljon niitä täällä. Headshot! Ei! Mä en tiedä miksi tää ammu välillä. Oh my god, hei toi oli vähän epäreilua, hei. Hei. Toi oli vähän epäreilua. Wow! Hemmetti. Mulla oli pakko yhdessä vaiheessa rauhoittaa itse. Mistä nää tulee? Koska vaan ammuin niin hyvin noita luoteja oikeesti. Mua vähän harmittaa. Vähän harmittaa tää, että mä oon nyt käyttänyt melkein kaikki ammat. Päät pois. Kai se siitä kuolee. Voi hemmet.
mietin vaan, että miten mulla riittää ammo tähän touhuun. Mä ehkä otan... Joo. Mä käytän tän nyt. Sitten mä teen lisää ammoa. Hyvä. Intensiivistä. Ei hengähystaukoja. Mä en tiedä, oliko tuolla jotain, siellä pakko olla jotain. Eikö ookki? Ei, please, enää. Nousko! Noi! Payback's a bitch! Bitch! Täällä on rypäleitä, eli ruosteisia osia toisin sanoen. Mä en tiedä, ne näyttää vähän rypäle kasalta. Rypäle tertulut. Ammu saa jalan pois. Ja käden. Ja seuraavana pää. Mä annoin sulle kaksi varoitusta. Wow. Mennään isolle feedille. Down you go. Ei. Ei se kuollu siitä. Tuu tänne. Osu nyt siihen päähän. Mä veikkaan, että mun on vaan edettävä ihan oikeesti. Jep, tässä on jotain. Mitä tässä on? Oh no! Oh no! Shit! Shit! Ah, fuck! Okei, tossa on lisää ammoa. Sniperi valitettavasti ei edes haulikko. Okei, okay, big guy. Nousko. Ei, miksi niitä on noin paljon? Back! Takas! Ai niin, toi iso kaveri! Mä tarvitsen ne järeempää. Nyt riitti. Nyt riitti. Tule. Moto. Oh, fuck. Lataa se, hyvä. Mä luulin, että tänne ei pääse tänne alas, mutta pääsee onneksi. Missä sä oot, iso kaveri? Ei tässä nyt aleta säästele. Ei aleta. Se on tossa. What do I do? What do I do? Mulla on niitä räjähteitä vielä. Tuu sieltä. Ai! Kuole jo! Ottakaa teki siellä. Jep. Mä en leiki. Mä en leiki. Jokainen nyt kuoli kaikki. Täällä nyt on hiljasta. Please. Kristallikalloja. Mitä sitä isolta kaverilta sai? Saiko täydellisen? Kyllä. Onhan täällä tarvikkeita vaikka muille jakaa. Mä vien kaiken. Mä nyhvän teitä tuhkatkin pesästä. Katso taas. Haulikkoon mä haluan tehdä saman tien ammoa. Pistooliin mä haluan tehdä myöskin ammoa. Sniperiin mä haluan tehdä. Mä haluan pommin. Mä haluan kaiken mahdollisen. Gimme. Mitä hemmettiä? Ei! Voitteko jo lopettaa? Voisko näin jo lopettaa? Tää oli ihan käsittämätön mähinä. Siis tuntuu, että tää oli tavallaan jo niinku boss fightti. Niinku oikeesti bossien boss fightti.
Tähän menee niin paljon kaikkea. Ylöspäin pääsee jostain. Aa, ainoastaan ton siblani kautta, okei. Okay. Ja sit mennään. Wee. Cool. Joo, niin kyllähän mä täällä kävin jo. Kävin jo sillä, oli jo pääsemässäkin läpi, mutta sitten niitä kavereita tuli aivan liikaa. Onks täällä mitään? Ei. Okei, tämä ovi. Ensimmäinen koettelemus, easy. Toivottavasti näitä ei tule enempää. Mä haluaisin kohdata jo Heisenbergin. Silmä silmästä. Okei. Yhden pommin sain tehty. Hyvä. Ihan oikeesti, Ethan. Sä meinaat kompastua portaissa. Kaiken tän jälkeen. Ois antiklimaattista, jos Ethan vaan niinku kompastuisi ja heittäis henkensä tässä niinku portaissa. Vaasi! Mitä? Mä oon kohdannut vertaiseni. Vaasi boss fight. Mä vihaan vaaseja. Metalliosia. No mitäs? Mitä Heisenberg on oikein tehnyt teille? Mistä te olette tehty? Mikä? Hetkinen. Se on se, älä sano, että se on se herra Miao Miao. Ite leijona. Tai mikä lie. Moukarisetä. Mhm. What? Halo? Mitä tällä tapahtuu? Näinkö te ruokailette? Hyvät käytöstavat. Sivistyneet ja sillä lailla. Pöytä on katettu. Perheillallinen. Jätetään ne syömään. Ei. Mä näin sun aran paikan. Okay, fluid. Ei kun first aid. Lappusia. The king's order finally arrived. Withdraw. It is most vexing that we must abandon the border stronghold to those heretics. If I had but a little more time, I know I might be able to turn the tides of this battle. Nay, I should not put on airs. It is my curiosity that ties me to this place. There are a number of ruins in the vicinity, which the locals say are very ancient. The ceremony site with four giant statues, the caves with murals carved on the walls, the stone plinth they call the giant's callus. Okei. Okay. Explosive roundeja. Save stationeita. Mhm. Mä oon valmis. Let's go. Mä oon oottanut tätä päivää, Heisenberg. Mä oon oottanut tätä päivää. Nyt on sun aika pelata mun pelejä. Suoraan tänne kuoleman loukkuun. Tänne pohjalle niinkö. Me tullaan kohtaamaan täällä kuka. Kuka? That's not good. No sinä! Hie, kiri, kiri, kiri! Miau, miau! Miu, mau! Miau, mau! That's not good! Suojaamaan. Se on hyvä. Hemmetti tää kestää lähteä juokseen. Nappaa siitä kaikki mitä siinä on. Pipe bomb. Okei. Okay. Nyt otetaan isot aseet. Kehi missä se mun... Joo. Tämä. Tuohon. Pipe bomb. Puukon tilalle. Sitä ei tarvita. Tule tänne. Ei sä oot siellä. Eihän ne teho yhtään. Älä käännä mulle sun selkäänsä. Hieno heitto.
What the? Vaan sulla snipu-sensei vastas. Se tehos vähän. Hei. Ei, paska. Ei. Okei, mitä mä nyt teen? Mulla on ammot vähän niinku vähis kaikesta. Ne on niinku oikeesti vähis kaikesta. Voinko mä en voi tehdä mitään. Magnum. Mulla on maamiina. Missä se on? Tuu tänne! Missä se maamiina? Okei, nyt mennään varovasti. Tähän olisi todella ikävä kuolla nyt itse. Mä hikoilen oikeesti. Kaikki ammo meni siinä. Ihan kaikki. Mä sain maamiina, mulla on pistoolissa kuitenkin ihan hyvin. Ja kuka mut pelastaakaan tästä pulasta? Revolveri. Mun magnum. Oh. Jätän tämän näihin sanoihin, mitä Ethan sanoi. Eat shit. Ja me painutaan pois täältä. Mä oon rikas! Mä oon rikas kuin mikä... Mä katsoin, että ne oli kasvot, mutta ei. Oi! Oi, onks täällä enempää kristallia? Häh? Oliks ne kaikki kristalli, mitä mä sain? Ja sitten Duke pääsis tänne alas asti. Mä en saa sitä mitenkään liikkumaan täältä pois. Se olisi täällä. Elämänsä rakkaus, elämänsä kutsumus, elämänsä tarkoitus, se olisi siinä. Mä tykkään tästä revolverista niin paljon, mutta otetaan silti peruspistooli käyttöön. Se oli TV, mikä kohis. Ja neljäs flaski. Torso. Okei. Okay. You're the real deal, Ethan. Well done. Quit hiding, asshole. I'm not letting you get out of this. Cool your jets. Just a little bit more, and you're all wrapped up. I'll lend you a hand. So in exchange... In exchange what? First of all, come to me. Put all the flasks in the altar, and I'm sure you'll figure the rest out. See you, Ethan. God damn it. Täällä on vielä tää yksi aarre. Treasure under the stronghold. Jee. Se on mun. Se on mun. Antakaa minun hipelöidä sitä omilla hyppysillä, niin mikäs tämä on? Googli Elmos Plate. Oliko se aarre? Tämä. Todella arvokas. An antique plate that was treasured by Googli Elmo. One of the four founders. Googli Elmo. Niin, veneellä lähetään taas. Get in the boat. Ilman huolehäivää, eiks niin?
Joo. Kohti alttaria pitää siis mennä. Neljäs flaski paikoilleen sinne. Jonka jälkeen... Hemmetti, mikä Drift King. Nyt ei muuta kuin Tokyo Driftin tunnari soimaan ja... Vähän kääty äkäseen vene. Eli mikäs toi reitti on? Tosta me päästään kyllä maanpinnalle, mutta mikä tää... Minne tämä vie? Nyt ihan vaan mielenkiinnosta käy kattomassa. Halo? Ainakin täällä on tarvikkeet. En mä oikeastaan mitään muuta oottanutkaan tältä paikalta. Oh yes, yes. Pipe bomb. Noi pommit on ollut myöskin mun yksi parhaita tukipilareita. Varsinkin jos vastassa on semmonen armoroitu paskiainen. Kado! Implantation notes. Jaa, täällä on Mihai. 21-vuotias mies. Hopea seppä. Siitä on tullut Lykani. Bernadette. 21 female, no occupation, no history of illness, dead. Alkaina. Vai Alkina? Alchina. Dimitrescu. Not from the village. Ja sillä oli joku verisairaus. No sen takia. Sen takia. Okei. Okay. The more you know. The more you know. No, mutta... Ei hemmetti. Vielä! Vielä tää peli oikeasti tarjoaa. Mä en enää edes yritä ampua hyvin. Mä oon nyt jo kyllästynyt. Hemmetti, mä just päihitin bossin. Tai niinku... Sit kun mä käyn lukeen lappuja, niin täällä tulee hemmetti... Joo, no, mitä sä haluat? Tää on sulle. Tää on lahja sulle. Nuku hyvin. I'm done. Ja sitten katsotaan kohta, kun mä kituuttelen ja kiroan sitä, että mulla ei ole mitään räjähteitä enää. Niin, ja siinä tulee käymään. Sen tietää jo, että niin tulee käymään. Okei. Okay. Unlock. Yes. Ei, me tultiin tosta... Aivan. Suoraan hautumalta. See you return alive. Hatapatatatata. Satafakaappa. Me tehdään isointa tiliä tällä hetkellä, mitä me koskaan ollaan tehty. Hyvänen aika, meillä on massia. Sieltä 88 tonnia. Miettikää poveria tähän. Tosi mulla ammo on todella rajallinen tämän Magnumin kanssa. Saisiko siltä niinku Magnumin reseptiä? Ei, ainoastaan flashbangs. Ehkä mä ostan tosta se yhden miina. Ellen toisenkin. Tai kolmannen. Hyvä pitää noita mukana. Pistoolin. Tehoa lisää. Reload speed. Nyt otetaan kaikki, mitä saadaan. Rapid fire. Jos Magnumiin tulee jossain vaiheessa löydettyä lisää ammoa, niin ehkä reload speed olisi siihen hyvä. Ja tonne saadaan vielä... Nonni! Ja sitten lyödään neljäs flaski paikoille. No siinä kaikki neljä. Herra jestas, mikä työ. Mikä duuni. Ja mä tiesin, että sinne alttareille mennään takas. Heisenberg. It's on. It's on. Mä tiedän, minne mennä. Me laitetaan tää iso pilari, iso pylväs. Mitä tapahtuu? Mitä tapahtuu? Mä viian se mikäli möhkäle tänne keskelle. Mä tiesin, että se näytti napilta. Se laitetaan tähän. Ja... tästä. Ootteko te siellä valmiita? Hyvä. Let's go. Niin. Mä luulin, että ainoastaan niinku... Se nosti vaan niinku joku silla, please. Niinku Ethanin tytär on tuossa. Nyt hemmetti.
minne tää johdattaa. Don't worry about the kid, Ethan. It'll be fine. Ha! Just get your ass across the bridge. Get your ass across the bridge. Okei, mennään. Seuraavassa jaksossa. Mä oon pahoillani, että mä teen näin. Mä en tiedä, mikä mulla on ongelmana. Kiitos, että katsoitte. Se oli Lakko täällä. Tykätkää videosta. Tilatkaa kanava, jos et oo tehnyt niin. Ja... Eikö se toiminut? Mitä...